No niin, tervetuloa tänne tutkijakollegiumiin Fabianin katu 24 Helsingin yliopistoon. Paikalla olevat tutkijakollegiumin ystävät ja myöskin hybridisti, te jotka olette etäyhteydellä läsnä. Ja etäyhteydellä, jos haluat teistä kysymyksiä sitten tämän paneelikeskustelun jälkeen tai jos on aikana, niin siihen on chat-funktio, jota voitte käyttää. Minun nimeni on Tuomas Forsberg. Olen tutkijakollegiumin johtaja ja tulen sitten juontamaan tätä paneelikeskustelua. Olemme kokoontuneet tänne juhlistamaan Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin 20-vuotista olemassaoloa. Tutkijakollegiumin tehtävänä on edistää korkealaatuista, kansainvälistä, humanististen ja yhteiskuntatieteiden tutkimusta sekä vahvistaa tieteiden välisyyttä. Vaikka kollegiumin työkieli on englanti, pidämme tämän tilaisuuden poikkeuksellisesti suomeksi. Juhlavuosina tietynlainen instituutioiden itsereflektio ja sen miettiminen, mistä olemme tulossa ja mihin olemme menossa, on aina tarpeen. Lisäksi juhlavuotemme ja tämä tilaisuus tarjoaa mahdollisuuden miettiä humanistisen ja yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen asemaa kokonaisuutena ja sen muutosta niin suomalaisessa kuin globaalissakin yhteiskunnallisessa kontekstissa kuin myös tiedekentässä. Tätä tehtävää varten meillä onkin erinomainen joukko keskustelijoita. Kansleri emeritus Kari Raivio, Helsingin yliopiston rehtori 1996-2003, perinataalitieteen professori, joka oli tiettävästi tutkijakollegiumin idean isä, tunnetaan myös tiedepoliittisena keskustelijana. 2 vuotta sitten ilmestyi kirja Näytön paikka. Sitten meillä on kansainvälisen politiikan professori emeritus Raimo Väyrynen, joka oli tutkijakollegiumin ensimmäinen varsinainen johtaja 2002-2004, myöhemmin muun muassa Suomen Akatemian pääjohtaja ja ulkopoliittisen instituutin johtaja. Meillä on professori Sami Pihlström, toimi tutkijakollegiumin johtajana 2009-2015, on Helsingin yliopiston uskontofilosofian professori lisäksi muun muassa Suomen Akatemian kulttuurin ja yhteiskunnan tutkimuksen toimikunnan puheenjohtaja. Ja lähimpänä minua istuu professori Sari Kivistö, tutkijakollegiumin johtaja 2015-2016, Tampereen yliopiston yleisen kirjallisuustieteen professori ja niin ikään tiede- ja korkeakoulupoliittinen keskustelija, kirjoittanut muun muassa yhdessä Sami Pihlströmin kanssa 3 vuotta sitten kirjan Sivistyksen puolustus. Jos on jotain korjattavaa tai täydennettävää, täydentäkää, mutta sitä ennen siirrymme kuitenkin alustukseen, jonka meille pitää tutkijakollegiumin varajohtaja Hanne Appelqvist. Ole hyvä, kiitos. Kiitos. Hyvät tutkijakollegiumin ystävät ja tukijat, hyvät panelistit. 20 vuotta sitten Helsinki ilmestyi Institute for Advanced Study maailman kartalle, kun Helsingin yliopistoon perustettiin humanistis-yhteiskuntatieteelliseen tutkimukseen keskittyvä tutkijakollegium, tuolloin rehtorina toimineen Kari Raivion aloitteesta. Mutta mikä oikeastaan on tämä Institute for Advanced Study? Mitä tarkoittaa olla Institute for Advanced Study, tuttavallisemmin IAS? Jos vastausta lähtee etsimään internetin hakukoneesta, tulee ohjatuksi Princetonin maineikkaan vuonna 1930 perustun tutkimusinstituutin sivulle. Mutta tämän konkreettisen merkityksen lisäksi Institute for Advanced Study on myös yleisempi käsite. Se on käsite, joka viittaa Princetonin tutkimusinstituutin mallia tavalla tai toisella seuraaviin tutkimusinstituutteihin ympäri maailman. Mikä tahansa tutkimusinstituutti ei siis ole Institute for Advanced Study. Kuuluakseen tähän noin 150 IASin maailmanlaajuiseen joukkoon on tutkimusinstituutin nimittäin sitouduttava itse käsitettä konstituoiviin periaatteisiin. Näistä periaatteista tärkeimpiä on 2. Ensimmäinen on tutkimuksen autonomiaa painottava bottom-up-periaate. Toinen on tieteiden välisen vuorovaikutuksen mahdollistaminen. Ja sanoisin, että näitä periaatteita myös täydentää tietynlainen
tieteen historiaa ja edistystä koskevasta ymmärryksestä kumpuava asennoitumistapa, jota voitaisiin ehkä kuvata puhumalla raamatullisista hyveistä, uskosta, toivosta ja rakkaudesta. Iasien vaalima bottom-up-periaate tarkoittaa, että tutkijoille tarjotaan mahdollisuus keskittyä juuri niihin kysymyksiin, jotka kumpuavat heidän omasta itseohjautuvasta uteliaisuudestaan. Ja tämä periaate nojaa uskoon, että oman alansa asiantuntijoina tutkijat osaavat itse parhaiten identifioida tutkimisen arvoiset kysymykset, eikä heidän tutkimustaan ole tarpeen ohjailla ulkopuolelta määriteltyjen tavoitteiden mukaisesti. Ajatuksena on, että kun luotamme tutkijoihin ja riittävän pitkäjänteisesti mahdollistamme keskittymisen heidän omiin projekteihinsa, toistaiseksi vielä hämärän peitossa olevat oivallukset ja jopa läpimurrot voivat realisoitua. Nämä läpimurrot eivät välttämättä ole sitä, mitä tutkimussuunnitelmassa on alun perin luvattu, mutta tutkijoihin kohdistuvaan luottamukseen sisältyy myös odottamattomia ja vielä näkymättömissä olevien käänteiden tunnustaminen akateemisen tutkimuksen eli olemuksellisena piirteen. Tämän tutkijan näkökulmasta itsestään selvän, mutta enenevässä määrin uhatun bottom-up-periaatteen klassinen puolustus löytyy tuon Princetonin IASin ensimmäisen johtajan Abraham Flexnerin esseestä The Usefulness of Useless Knowledge vuodelta 1939. Flexner kirjoittaa, maailmassa, joka on kautta aikain ollut surullinen ja hämmentävä paikka, ovat runoilijat, taiteilijat ja tieteen tekijät sivuuttaneet sellaiset seikat, joihin keskittyminen halvaannuttaisi heidät. Mutta vaikka uteliaisuuden ajama intellektuaalinen elämä saattaa pintapuolisesti tarkasteltuna vaikuttaa epäkäytännölliseltä tai hyödyttömältä, on sillä kautta historian ollut kuitenkin arvaamattoman hyödyllisiä seurauksia. Flexner mainitsee esimerkkeinä sähkön ja radion innovaatiot, jotka rakentuivat uteliaisuuteen nojaavan perustutkimuksen varaan ilman välitöntä hyödyn tavoittelua. IAS-konseptin perustana on siis luja luottamus siihen, että merkittävimmät innovaatiot, uraa uurtavimmat tulokset ja pitkällä tähtäimellä syvällisin yhteiskunnallinen vaikuttavuus syntyvät olosuhteissa, joissa tutkijoita eivät kahlehdi ulkoa tai ylhäältäpäin asetetut tutkimuksen sisältöä koskevat rajoitteet. No, vaikka Flexnerin huoli tutkimuksen vapauden rajoitteista liittyy ennen kaikkea talouselämän materialistisiin pyrkimyksiin, voi tämän argumentin laajentaa koskemaan myös muita, meidän korvimme ehkä ylevämmiltä kuulostavia tavoitteita. Perustutkimus, jonka ensisijaisena kärkenä ei ole kestävyystutkimus, voi kuitenkin tuoda tullessaan juuri tuon tutkimuksen kannalta ratkaisevan puuttuvan palasen. Ja vaikka humanistis-yhteiskuntatieteellinen tutkimus ei tuotakaan pandemian taltuttavaa rokotetta, voi se osoittautua välttämättömäksi itse rokotusohjelman menestyksekkään organisoimisen kannalta erilaisissa ihmisyhteisöissä, tai vaikka silloin, kun pohditaan erilaisten rajoitustoimien yhteiskunnallista oikeutusta. No, IAS-käsitteen toinen peruspilari on monitieteisen tai tieteiden välisen vuorovaikutuksen elävöittäminen. IASeissa toimii eri alojen tutkijoita joko kaikilta tieteen aloilta tai vain humanistis-yhteiskuntatieteellisiltä aloilta, kuten täällä tutkijakollegiumissa. Ja tässä yhteydessä tieteiden välisyys on pelkkää ongelmalähtöistä monitieteisyyttä kunnianhimoisempi tavoite, jonka toivotaan johtavan alakohtaisten oletusten kriittiseen reflektioon ja edistävän parhaimmillaan syvällisempää teoreettista integraatiota eri alojen välillä. Tähän tavoitteeseen on järkevää suhtautua toiveikkaasti, mutta samalla on syytä pitää mielessä sen haastavuus ja haavoittuvuus. Tieteiden välisen tutkimuksen haasteita on jonkin verran tutkittu empiirisestikin. Ensimmäinen tutkimuksen identifioima haaste liittyy kommunikaation mahdollisuuteen. Mikäli tutkimusaiheeseen on tarkoitus porautua syvällisemmin, puhumattakaan uraauurtavien tutkimustulosten tavoittelusta, eri aloja edustavien tutkijoiden on tietenkin jaettava yhteinen käsitteistö. Terminologiasta sopiminen on epäilemättä joskus mahdollista, etenkin silloin, kun tutkimusaihe kytkeytyy tiiviisti empiiriseen todellisuuteen.
mutta monilla humanistis-yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen keskeisillä aloilla, joissa teoreettiset mallit ja käsitteet itse ovat tutkimuksen kohteena, asia ei ole yhtä suoraviivainen. Kuvitelkaamme vaikka filosofien joukko, huippufilosofien joukko, jonka tutkimusaiheena on vapaus. Joukkoon voi kuulua aristoteelikko, kantilainen ja utilitaristi. Kukin näistä filosofeista käyttää sanaa vapaus hieman eri merkityksessä, seurailee hieman erilaista argumentaation perinnettä, kytkee vapauden käsitteen hieman erilaiseen ongelmakenttään ja tuo mukanaan perustavanlaatuisia sitoumuksia ja oletuksia, jotka eivät itsestään selvästi käänny toisten kielelle. Tässä on olennaista huomata, että puheena olevat erimielisyydet eivät ole pelkästään hiekkaa rattaissa tai pelkkä käytännön este objektiivisen totuuden löytymiselle vapauden luonteesta, mitä se semmoinen sitten ikinä voikaan olla. Pikemminkin tämän tutkimuksen tuoma valo vapauden käsitteeseen on lähtökohtaisesti moniäänistä. Sama moniäänisyys koskee myös kollegiumin kaltaista tutkijayhteisöä. Vaikka opimme päivittäin toisiltamme tutkimuksen sisällön, käsitteistön ja metodologiankin osalta, eri alojen ja eri tutkijoiden lähestymistapojen välisiä eroja ei ole tarkoituskaan siivota pois näkyvistä. Toinen monitieteisen tutkimuksen haaste liittyy tutkimuksen aikaperspektiiviin. Toisin kuin elinkeinoelämässä, Twitter-maailmasta puhumattakaan, missä innovaatioiden ja ideoiden markkina-arvo vaihtuu tiuhaan ja toimijan on oltava valmiina reagoimaan sähäkästi, tärkeimmät tieteelliset oivallukset syntyvät huomattavan hitaasti. On epärealistista odottaa merkittäviä tieteellisiä läpimurtoja edes muutaman vuoden monitieteisistä projekteista. Empiiristen tutkimusten nojalla vaikuttaa pikemminkin siltä, että jopa 5 vuoden mittaiset monitieteiset projektit tuottavat satonaan konservatiivista ja tyypillisesti ennen kaikkea soveltavaa tutkimusta. Jos pitää mielessään edellä mainitun kommunikaation haasteen eri alojen välillä, on myös helppo ymmärtää, että monitieteinen tutkimusryhmä, jonka menestystä mitataan julkaisumäärillä, ei edes halua asemoitua keskustelun syvään päähän, reflektoimaan edustettujen alojen teoreettisia taustaoletuksia tai niiden syvällisemmän integraation mahdollisuuksia. Ja kuitenkin osana IAS-käsitettä tieteiden välisyyden toivotaan olevan nimenomaan uusia näköaloja avaavaa toimintaa. IAS-käsitteen näkökulmasta kenties keskeisin haaste on kuitenkin se, että tieteiden välisyysperiaate ei ole itsestään selvästi sopusoinnussa ensimmäisen bottom-up-periaatteen kanssa. Tämä johtuu siitä, että monitieteiset tutkimusprojektit ovat useimmiten ilmiö- tai ongelmalähtöisiä ja ottavat annettuna tietyn metodologian tai teoreettisen viitekehyksen. On vaikea nähdä, kuinka IAS-konseptin näkökulmasta luovuttamatonta bottom-up-periaatetta voitaisiin vaalia, jos tutkijoita samanaikaisesti ohjattaisiin top-down-suuntaisesti esimerkiksi yliopiston strategisista painopisteistä tai IASin oman johdon ideoimista teemoista käsin. On myös tärkeää muistaa, että erityisesti humanistis-yhteiskuntatieteellisillä aloilla tutkijan identiteetti ja kansainvälinen maine kietoutuu erottamattomasti yhteen tämän tutkimusaiheiden kanssa. Nuoremmat tutkijat kamppailevat omaleimaisen ja muista erottuvan tutkijaprofiilinsa rakentamiseksi. Vanhemmat tutkijat puolestaan ovat jo tunnettuja teoreettisista ja metodologisista sitoumuksista. Ylipäätään on virhe ajatella, että tutkijan tai tutkijajoukon kykyjä, tietoja ja taitoja voitaisiin käyttää tehokkaan tietokoneen tavoin syöttämällä koneeseen ulkopuolelta asetettu ongelma ja odottaa sitten tulokseksi parasta tutkimusta, koska itse tutkimusta motivoiva käyttövoima on tutkijan oma sitoutuminen kysymyksiin, jotka häntä kiinnostavat ja joiden varaan hänen tutkija-identiteettinsä on alun alkaenkin rakentunut. No, tämä ei tarkoita sitä, etteikö IAS-konseptin 2 perusperiaatteen välillä vallitsevaa jännitettä olisi mahdollista lievittää. Ja tässä tällaisen tutkimusinstituutin toiminnan organisoimisen tapa on avainasemassa. Ensimmäinen toiminnan organisoimisen painopiste liittyy rekrytointeihin.
Ollakseen houkutteleva tutkimusinstituutti, IASin on tähdättävä omien alojensa parhaiden tutkijoiden rekrytointiin. Kaikkein merkittävin resurssi ja mainetekijä IASeille, niin kuin yliopistoille ylipäätäänkin, ovat nimittäin juuri tutkijat ja alumnit. Toisaalta kovin harva tutkija on lähtökohtaisesti tieteiden välinen siinä mielessä, että hän suvereenisti hallitsisi useamman tieteenalan metodologian tai tutkimuskentän. Ja koska meritoituneimmilla tutkijoilla on varaa valita, missä he haluavat tehdä tutkimustaan, menestyksekäs rekrytointi edellyttää tutkijan näkökulmasta tärkeiden arvojen, eli akateemisen vapauden, pitkäjänteisyyden ja oman tutkijakutsun seuraamisen mahdollisuuden ottamista toiminnan lähtökohdaksi. Tämä ei tarkoita, etteikö tutkijavalinnoissa voisi pitää mielessä toivetta tieteiden välisen integroitumisen mahdollisuudesta. Kun tutkijoita valitaan kerrallaan isompi, eri uravaiheita ja aloja edustava joukko, on mahdollista hahmottaa eri projektien välisiä yhtymäkohtia, jotka voivat sitten toimia tutkijoiden keskinäisessä vuorovaikutuksessa ideoiden ja aloitteiden lähtökohtina. Kohtaamisista, joihin tutkijat saavat tulla avoimesti omista lähtökohdistaan, omien alojensa edustajina, syntyy sitten törmäyksiä, jotka johtavat näköalojen avartumiseen. Kykyyn ajatella akateemista maailmaa laajemmin kuin vain oman alan perspektiivistä ja arvioida kriittisesti oman alan taustaoletuksia. Mutta jotta näin voisi tapahtua, tarvitaan sellainen luottamuksellinen, vuorovaikutteinen ja ennen kaikkea riittävän pitkäjänteinen tutkijayhteisö, jollainen tutkijakollegium pyrkii olemaan. Tässä suhteessa riittävän pitkät tutkimuskaudet, erityisesti postdoc- ja mid-career-tutkijoiden osalta, ovat tärkeässä roolissa. Toiseksi, IASin toiminnan muodot voidaan myös organisoida tavalla, joka kunnioittaa tutkijoiden autonomiaa, mutta samalla tarjoaa hedelmällisen perustan tieteiden väliseen diskurssiin. Myös tieteiden välisyyden ihanne nimittäin toteutuu optimaalisimmillaan silloin, kun aloitteet syntyvät orgaanisesti ja bottom-up-suuntaisesti. Useimmissa IASeissa, kuten myös meillä, toiminnan kulmakivi on viikkoseminaari, jossa tutkijat vuorotellen alustavat omista aiheistaan ja johon osallistuminen on jokaisen tutkijan keskeisin velvollisuus. Kun tutkijat sitten kohtaavat toisiaan päivittäin, kahvikoneen äärellä tai lounaalla, he palaavat toistensa tutkimusaiheisiin tai yhteisiin kiinnostuksen kohteisiin. Ja juuri näistä toistensa aiheisiin ja aloihin tutustuneiden tutkijoiden vapaamuotoisista kohtaamisista syntyvät kollegiumin teemaseminaarit, konferenssit, artikkelikokoelmat, kahden tutkijan pitkäjänteinen yhteistyö tai vaikkapa kollegiumin Winter Schoolin kantava teema. Ja kun aloite on alun alkaenkin ollut tutkijoiden omissa käsissä, nämä aloitteet myös kantavat tutkijoiden varsinaisten tutkimuskausien yli. Ylipäätään ei pitäisi ajatella, että tutkijayhteisö on kone, joka voidaan ohjelmoida palvelemaan tiettyä tarkoitusta. Pikemminkin se parhaimmillaan muistuttaa elävää organismia, jonka toiminnassa on mahdollista nähdä tarkoituksenmukaisuutta, siitä huolimatta, että emme kenties vielä näe kaikkien siihen sisältyvien potentiaalisten päämäärien toteutuvan. Instituutin kannattaa siis omaksua puutarhurin pikemminkin kuin IT-koodarin asenne. Hyväksyä ideoiden kasvun omalakisuus ja arvaamattomuuskin ja tehdä parhaansa suojallakseen tuota kasvua hallalta ja myrskytuulilta. Lopetan sanomalla muutaman sanan kolmannesta hyveestä, eli rakkaudesta. Jos IAS-käsite nojaa uskoon, että tutkijoiden uteliaisuuteen perustuva tutkimus tuottaa viime kädessä parasta tutkimusta. Ja toivoon, että eri aloja edustavien tutkijoiden pitkäjänteinen vuorovaikutus voi parhaimmillaan johtaa uusien teoreettisten tai metodologisten oivallusten syntyyn, niin mihin rakkautemme sitten kohdistuu? Sanoisin, että arvoihin, jotka Helsingin yliopisto on nimennyt oman strategiansa perustaksi. Totuuteen, vapauteen, sivistykseen ja yhteisöllisyyteen. Totuuden etsiminen tutkimuksen lähtökohtana,
tutkijan vapauden tunnustaminen tuon etsinnän välttämättömänä ehtona ja yhteisöllisyys. Ne ovat kaikki arvoja, jotka ovat IAS-käsitteen ytimessä. Ja näihin arvoihin tai päämääriin pyrimme ennen kaikkea sivistyksen itsensä vuoksi. Kiitos. Kiitos, Hanne. Siirrymme nyt tähän luvattuun paneelikeskusteluun, joka koskee nimenomaisesti näitä Institute for Advanced Study, eli tutkijakollegiumin taustalla olevia ohjaavia periaatteita tai konstituoivia periaatteita. Ensinnäkin tässä tätä uteliaislähtöistä bottom-up-tutkimusta voidaan pitää, tai usein pidetäänkin koko yliopistollisen tieteellisen tutkimuksen perusprinsiippinä. Mutta jos näin on, niin millä tavalla se on sitten tutkijakollegiumin kaltaisten IAS-laitosten erityinen piirre? Ovatko nämä laitokset jotenkin aidommin ja syvällisemmin sitoutuneet tähän prinsiippiin? Tätä periaatetta vastaan, joka tavallaan on laajasti jaettu, niin kuitenkin voidaan esittää, jos ei suoraan, niin ainakin epäsuoraan, erilaista kritiikkiä. Ensinnäkin on epäilty, että tutkijat eivät voi yksinään tehdä korkealaatuista kansainvälistä tiedettä tai saavuttaa tieteellisiä läpimurtoja, vaan tutkimusta pitäisi tehdä aina jonkin teeman mukaan annetuissa ryhmissä. Toinen kritiikki koskee tätä bottom-up-tyyppisen perustutkimuksen väitettyä sisäänpäin kääntyneisyyttä ja vähäistä yhteiskunnallista relevanssia. Vaikka siis tähän kritiikkiin voidaan vastata tämän Flexnerin Hannen mainitsemalla the usefulness of useless knowledge -tyyppisellä argumentin mukaisesti, todeten, että uteliaislähtöinen tutkimus on perusedellytys monille keskeisille innovaatioille ja oivalluksille. Ja että ylipäätään on niin, että perustutkimuksen hyötyä ei voida tietää ennen kuin vasta vuosien päästä. Ja korostaen sitä periaatetta, että tutkijat, jotka ovat oman alansa asiantuntijoita, ovat myös parhaassa asemassa määrittelemään sitä, mitä kannattaa tehdä. Mutta joskus tuntuu, että tämä perustelu ei ole itsestäänselvä edes yliopistoväelle, puhumattakaan poliitikoista ja toimittajista, tai niin sanotuista tavallisista kansalaista. Ja ehkä juuri viime viikkoina on tuntunut juuri tältä. Pelkkä vertausarvioitu laatu ei enää riitä perusteeksi sille, että jotakin hanketta pitäisi rahoittaa. Halutaan etukäteen arvioita vaikuttavuudesta tai näitä teemoja, mitä pitäisi suosia, tai tiekartta, jotka määrittelevät painopisteitä, jotta rahoille saadaan kuviteltua vastinetta. Miten tähän keskusteluun teidän mielestänne pitäisi suhtautua? Onko parempi ajatella niin, että tutkijakollegiumin bottom-up-luonnetta pitää varjella entistäkin tarkemmin, juuri siksi, että trendi näyttää olevan niin vahvasti viemässä toiseen, eli top-down-suuntaan, vai pitääkö tutkijakollegiumin pyrkiä sopeutumaan ja valitsemaan hankkeita miettien aiempaa suuremmassa määrin myös sitä, onko niillä jotakin helposti nähtävillä olevaa tai edes potentiaalista yhteiskunnallista relevanssia ja miten ne sopivat joihinkin ylhäältä alas määriteltyihin strategisiin teemoihin, jotta edes vähän tästä bottom-up-periaatteesta voitaisiin pelastaa. Ja ajattelin, että aloitetaan kierros Sarista. Sari oli tutkijakollegiumin johtajana siinä vaiheessa, kun Helsingin yliopistossa oli tunnettu kriisiaika ja rahoitus väheni. Ja onko niin, että juuri tällaisena rahoituksen kohdistuvan uhan aikana aletaan juuri eniten epäillä sitä, tuliko sellainen tunne, eniten epäillä tällaisen perustutkimuksen, bottom-up-tutkimuksen merkitystä, kun pitää perustella, miksi jokin tutkimus tai tutkimusyksikkö on hyödyllinen. No kiitos, Tuomas,
Aloititpa helpolla kysymyksellä näin alkuun, että heti härkää sarvista, kun tänne tullaan. Mä ajattelisin, että tämä keskustelu tutkimuksen hyödyistä, se on hyödyllistä käydä ja sitä käydään koko ajan. Että mä en usko, se saattaa kulminoitua tiettyihin ajankohtiin aina, mutta se on ja pysyy tässä keskustelussa. Ja varmaan ihan hyvä niin, että kaikki itsekriittisesti reflektoi sitä omaa työtään ja näin. Että toi Hannen puheessa tuli hyvin tämä uteliaisuusaspekti muun muassa esiin ja kysymys siitä, että minkä takia se uteliaisuuslähtöinen tutkimus olisi tärkeää, että tavallaan yksilötutkijalle se on tärkeää sen takia juuri, että ei tarvitse niinku välttämättä ajatella painopisteitä tai jotain indikaattoreita, joihin se oma tutkimus pitäisi sijoittaa, vaan oikeasti voi mistä tahansa hassusta aiheesta, joka itseään kiinnostaa, niin sitä tutkimusta tarjota. Ja jos sitten rahoittajat siihen tarttuu, niin hyvä niin. Ja tavallaan institutionaalista katsoen taas on tärkeää tehdä tilaa semmoisille avarille ympäristöille, joissa on mahdollista sitten niin kuin kaikenlaisia tutkimusideoita tuoda esiin. Mä haluaisin mainita tästä uteliaisuudesta sen, että sehän on tosi vanha kysymyksen asettelu. Että mä silloin itse täällä 30 ollessani tutkin tätä kuriositas-aihetta myös osana episteemisiä paheita. Ja se oli semmoinen, mitä keskusteltiin kauheasti varhaisen uuden alun yliopistossa, kun kirkolliset piirit ja toisaalta yliopistokonservatiivit vastusti uteliaisuutta. Että se oli niin kuin tämmöisen empiirisen tutkimuksen tuoma pahe. Sen syy vastustaa sitä oli se, että ihmiset keskittyi niin kuin intohimoisesti johonkin semmoisiin kysymyksiin, jotka ei ollut kauhean hyödyllisiä. Eli tämä turhan tiedon kysymys, toisaalta sitten sen niin kuin oman innon ja lahjakkuuden ja koulutuksen käyttäminen johonkin väärään kohteeseen ja väärällä intensiteetillä. Niin tämmöisiä kysymyksiä on käsitelty aina 1500-luvulla ja sitä ennenkin nämä nojasi tämmöisiin kirkkoisiin ajatuksiin uteliaisuudesta paheena. Että mä itse tietysti niin kuin haluan painottaa myös tätä pitkää historiallista perspektiiviä, joka näissä kysymyksissä aina on. Voidaan palata tähän sitten ehkä vuoden 2016 tapahtumiin, toki myöhemminkin vielä keskustelussa. Mielenkiintoista. Jatketaan Samin ajatuksilla. Joo, kiitos. Tässä oli monia kyllä nyt niin kuin olennaisia asioita, jotka liittyy sekä tähän kollegiumin tai yleisemmin IAS-tyyppisen laitoksen, että sitten yleisemmin yliopiston perusideoihin ja ikään kuin välttämättömiin ehtoihin sille, että miten tällaiset instituutiot toimii. Ehkä nyt vois sanoa niin, että yksi ikään kuin näkökulma siihen, miksi mä aina silloin, kun olin täällä kollegiumissa, siis johtajana tosiaan, niin kuin Tuomas mainitsi, 6 vuotta, siitä tuntuu olevan nyt jotenkin kauhean pitkä aika kyllä, vaikka ei se nyt niin monta vuotta ole, mutta tuntuu, että se oli niin kuin ihan toinen maailma. Jotenkin mä silloin jo ajattelin, että juuri tämän tyyppisessä IAS-laitoksessa ikään kuin parhaimmillaan ehkä pyritään aproksimoimaan sellaisia ikään kuin arvoja tai hyveitä tai miksikä niitä nyt sitten kutsuttaisiin, joiden oikeastaan pitäisi luonnehtia yliopistollista toimintaa, ikään kuin akateemista elämää sitten laajemmin ja kokonaisuutena, koko sitä projektia. Akateemista ehkä elämän muotoa, se on käsite, jota me Sarin kanssa käytetään tässä Tuomaksen mainitsemassa kirjassa Sivistyksen puolustus, joka muutama vuosi sitten ilmestyi. Että tavallaan juuri nämä tässä Hannen avauspuheenvuorossa kuvatut periaatteet, jotka liittyy siihen bottom-up-uteliaisuuteen ja tavallaan sitten sitä kautta siihen ikään kuin melko vahvasti, ehkä jopa radikaalisti ymmärrettyyn akateemiseen vapauteen, niin ne tavallaan niin kuin, jotenkin niiden tulisi toteutua yliopistossa yleisemmin ja sitten ehkä ne parhaimmin toteutuvat tämän kaltaisissa laitoksissa. Mutta sitten tietenkin niin kuin se pitää aina suhteuttaa siihen, että millaisessa maailmassa ja yhteiskunnassa eletään, että kyllä myös sitten jollakin tavalla, siis minusta myös toisaalta ymmärrettävää se, että yhteiskunta odottaa ikään kuin sitä hyötyaspektia tieteelliseltä tutkimukselta ja niin kuin, ehkä tapa vastata niihin odotuksiin sitten voi olla se, että kirkastetaan tätä ajatusta siitä, että miksi se vapaus välittömästä hyödystä riippumatta on merkityksellistä ja miksi sitä edelleen kannattaa vaalia, miksi kuten tässä nyt tuli sanottua, niin kannattaa luoda sellaisia tiloja ja ikään kuin avaria
paikkoja, jossa se on mahdollista. Tietenkin niin kun, tästä voisi puhua paljonkin, että miten tämmöinen niin kun teemoihin sitomaton uteliaisuustutkimus ja sitten esimerkiksi joidenkin temaattisten ohjelmien edistäminen, että mikä niiden niin kun suhde ja mahdolliset niin kun painotukset pitäisi olla niin kun tutkimusjärjestelmässä yleisemmin. Toki mulla on ehkä tässä nyt sitten myös tätä Suomen Akatemian näkökulmaa, että toki mä myös ajattelen, että vaikuttavuudella ja teemoillakin ja ikään kuin top-down-ohjaamisellakin on paikkansa ja roolinsa tässä kokonaisuudessa. Ei myöskään ehkä voi olla niin, että ei sitä olisi lainkaan, mutta myöskään missään tapauksessa ei voi olla niin, että se olisi kaikki, mitä on, vaan jonkinlaista järkevää tasapainoa näiden asioiden välillä kannattaa tavoitella. No, tästä olisin oikeastaan kysynytkin Raimalta, kun olet johtanut paitsi kollegiumia myöskin ulkopuolista instituuttia, joka ehkä ajatellaan, että se on enemmän soveltavaa tutkimusta ja myöskin Lapin yliopiston hallituksen puheenjohtaja, että kuinka paljon voidaan ajatella, että tämä periaate oikeasti varioi riippuen siitä, että minkälainen tutkimuslaitos on kyseessä vai tarvitaanko sitä ikään kuin ihan joka paikassa myös? Kyllähän se varianssi on erittäin huomattava, jos verrataan tätä laitosta vaikka ulkopoliittiseen instituuttiin, niin kyllä se on hyvin paljon erilaista. On tietysti jotakin ihmisiä, kun on Anto Vihma siellä, joka tekee myöskin tämmöistä syvällisempää tutkimusta, mutta kyllä se on kuitenkin enimmäkseen päivänpoliittisten ilmiöiden analysointia. Mutta mä lyhyesti haluaisin puuttua tuohon uteliaisuustutkimukseen. Mä ymmärrän termin hyvin ja eikä mulla mitään sitä vastaan ole, mutta siinä on vähän semmoinen konnotaatio suomen kielessä, että uteliaisuus kokeillaan nyt tuoti, jos se toimii, jos ei toimi, niin kokeillaan toista lähestymistapaa. Ja musta kuitenkin kysymys on paljon systemaattisemmasta ajattelutavasta. Mulla tuli aina mieleen Erik Allratin toteamus, että jos joku selitysmalli ei toimi, niin ei se parane sillä, että yksi muuttija lisää tekoillaan taas uudelleen, vaan pitää kääntää se selitysmalli vaikka nurin kurin ja lähestyä siitä lähestymistavasta. Ja mä mieluummin puhuisin yllätyksellisyydestä kuin uteliaisuudesta, koska ja tämänkin laitoksen kai perimmäinen tavoite on tuottaa yllätyksellisiä tuloksia. Sellaisia, jotka kääntävät olemassa olevia ajattelutapoja ympäri. Ja sitten käy niin, että ne yllätykset tulokset eivät välttämättä olekaan poliittisen päätöksentekijän hyväksymiä. Tulee aina mieleen tuo opetusministeriön ylijohtajan toteamus, että enkä kaikki tietävät sen, mutta joka lähtee siitä, että pitää etukäteen kertoa, mitä relevanssia tämä yhteiskunnan kannalta tuottaa. Ja kerta kaikkiaan, jos puhutaan edistyneessä tutkimuksesta, ei sitä kukaan voi kertoa etukäteen, mikä jos tiedetään lähestymistavan tulokset ja etukäteen, minkä takia tehdä sitä? Siis on tietysti selvä, jos tuetaan tämmöinen laajempi, vähän eikä sitovakin lähestymistapa, kuten maailmanjärjestöstä analyysi, heikin tietää hyvin tämän, niin se tietysti määrittää ne kehykset, joissa tehdään tutkimusta, mutta ei se kerro, että mitä tapahtui todella vuosisarjan 100 vuotta sitten, jolloin englannin hegemonia korvautui amerikkalaisella hegemonialla. Ja näin ollen tuo yllätyksellisyys on minusta olennaisempaa. Ja sitä kautta relevanssin käsitys saa myös hieman uuden merkityksen. Ja sitten Kari Raimies, olisin erityisesti kysynyt sitä, että onko sinulle tullut tunne siitä, että tällainen bottom-up tai tutkimuksen periaate on luonnontieteessä erilainen kuin yhteiskuntatieteessä ja humanistisessa tieteessä. Vaikka puhutaan samasta asiasta, niin se aina määritellään tai ymmärretään hieman eri tavalla. En mä tiedä, kyllä uteliaisuustutkimus pohjimmaltaan pitäisi olla samantyyppistä sekä luonnontieteessä että yhteiskuntatieteessä, mutta totta kai ne hyödyt, joita tässä peräänkuulutetaan, niin ne on luonnontieteessä monesti niin paljon konkreettisempia kuin yhteiskuntatieteissä ja humanistisissa tieteissä. Että on hyvin helppo luonnontieteilijän tai lääketieteilijän niin kuin nostaa äänäsi ja sanoa, että kato nyt, että kuinka hyvää hyödyllistä työtä me tehdään. Ja mä luulen, että se on ollut osittain syynä siihen, että
että on olemassa selvä vinouma siitä, miten erilaisia tieteenaloja rahoitetaan. Ja oli kiva kuulla nämä kolme periaatetta, jolle tämmöinen tutkijakollegiumi nojaa. Mutta silloin, kun mä mietin rehtorikaudellani tätä asiaa, niin mun lähtökohtani oli kyllä oikeastaan se epäoikeudenmukaisuus, mikä vallitsee luonnontieteiden ja lääketieteen tutkimusrahoituksessa verrattuna humanististen ja yhteiskuntatieteiden rahoitukseen. Ja kun mun oma taustani on lääketieteessä, joka on ehkä kaikkein parhaiten rahoitettu tutkimusala niin meillä kuin muuallakin. Ja mä ajattelin, että mulla jää tosi huono maine yliopistorehtorina, jos mä puffaan omiani. Vaan mä haluan nimenomaan tehdä jotakin, joka parantaa niiden heikommassa asemassa olevien tieteenalojen mahdollisuuksia tehdä hyvää työtä. Ja tämä tavallaan oli se lähtökohta tälle idealle tästä tutkijakollegiumista. Mä luulen, että mä olen valmis kannattamaan bottom-up-tutkimusta, uteliaisuustutkimusta lämpimästi yhdellä edellytyksellä. Ja se yksi edellytys on valitettavasti semmoinen, jota tänä päivänä ei riittävästi ajatella, ei tutkimuksessa eikä opetuksessa. Se on laatu. Niin jos se tutkimus lähtee se nyt sitten vaikka kuinka eksoottisesta omasta uteliaisuusideasta, jos se on laadullisesti korkeatasosta ja tuottaa semmoisia tuloksia, jotka ovat sen tieteenalan tavallaan vertaisarvioitsijoiden näkökulmasta merkittäviä, niin siitä vaan. Mutta se laatuaspekti minusta pitäisi olla näissä pohdinnoissa koko ajan mukana. No niin, kiitoksia. Mä katsoin tässä kelloa ja säästän omat kommenttini sitten vaikka kollegiumin 30-vuotispaneeli, jos sellaiseen kutsutaan, vaan olisin ottanut esille tämän toisen periaatteen jo tässä vaiheessa, eli tämän tieteiden välisyyden. Nyt tieteiden välisyys, kuten Hanne mainitsi, on ollut alusta alkaen tämä tutkijakollegiumin johtoajatus, mutta on sellainen tunne, että 20 vuotta sitten tieteiden välisyys oli vielä suhteellisen uutta, tai ainakin tieteilijöiden asema oli paljon keskeisempi kuin nykyään niin rekrytoinnissa kuin koulutuksen järjestämisessä. Ja nyt ikään kuin tieteiden välisyys on tullut yliopistolla ja laajemminkin suomalaisessa tiedepolitiikassa valtavirtaa. Voi jopa kysyä, että onko siinä jo menty liian pitkälle, jos kaikki hyväksyvät ikään kuin ongelmattomasti, että tieteiden välisyys on hyvä asia ja sitä tulee edistää. Mutta jos näin on, niin mikä on sitten tässä kontekstissa tutkijakollegiumin erityinen rooli tieteiden välisyyden edistäjänä? Kuten Hanne sanoi, se usein nähdään tällaisena syvempänä teoreettisen ja metodologisen integraation tavoitteluna. Mutta aina tutkijakollegiumin merkitystä tieteen välisyyden edistäjänä ei ole pidetty onnistuneena. Esimerkiksi 2016 kehitysraportissa kollegiumin heikkoutena nähtiin tieteiden välisyyden heikko toteutuminen ja todettiin, että tutkijakollegiumia on kehitettävä siten, että tieteiden välisyys sen toiminnassa toteutuu nykyistä paremmin ja haluttiin aitoa tieteiden välisyyttä. Tämän kritiikin voi ymmärtää siinä valossa, että tutkimushankkeiden valinnassa ei koskaan pyritty löytämään ensisijaisesti poikkitieteellisiä tutkimushankkeita, vaan on keskitty laatukriteereiden pohjalta tehtyyn arviointiin. Mutta onko ikään kuin tämän tieteiden välisyyden edistämiselle asetetut tavoitteet, joista Hannekin puhui alistuksessa, realistisia, jos ne eivät ole toteutuneet oletulla tavalla, vai onko tässä jonkinlainen perspektiiviharha? Vai riittääkö ikään kuin yhdeksi tavoitteeksi se, että yksinkertaisesti ymmärrys toisista tieteenaloista ja niiden tieteellisistä käytännöistä lisääntyy? Tällainen vahvempi akateeminen sivistyneisyys olikin itse asiassa Flexnerin yksi ajatus Princetonin instituutin taustalla. Hän puhui siitä, että mitä hyötyä luonnontieteistä on yhteiskuntatieteille tai humanisteille ja toisinpäin. Enemmän sivistystä kuin konkreettista hyötyä.
No sitten kysymys tulee siitä, että jos täällä tutkijakollegiumissa ei ole tällaisia ylhäältä alas määriteltyjä teemoja, joiden parissa ihmiset työskentelisivät ryhmänä, niin voidaanko tätä toivetta tieteellisyyden toteutumista pitää yllä, että se toteutuu sattumien kautta, kuten Panu Raatikainen viime vuonna julkaisi artikkelissa totesi, toteutuu vain, jos on toteutuakseen, ei käskemällä tai kirjaamalla se tutkimussuunnitelmaa. Olisin aloittanut tämän kysymyksen tai reflektoinnin Samista, ja ehkä sitä olisi kiinnostava kuulla, että kun olit johtajana, niin oli tällainen teema, oli kuolevaisuus. Niin mitä ikään kuin johtopäätöksiä pystyt siitä sanomaan, kuinka hyvin tieteellisesti toteutui tämän teeman kautta, missä oli ongelmia, missä oli ikään kuin selviä edistysaskeleita, joita voitaisiin pitää jonkinlaisena esimerkkinä hyvästä tieteiden välisyydestä. Joo, kiitos. Silloin kun mä olin johtajana, niin olin siis 6 vuotta, niin meillä oli 2 vuonna tämmöinen osateema. Siis se ei tarkoittanut sitä, että se olisi ollut kollegiumin teema ikään kuin ne vuodet, vaan se oli niin kuin, me otettiin muutama tutkija niin kuin tähän teemaan liittyvien hakemusten pohjalta. Siis mietittiin siinä silloin johtokunnassa, mikä olisi joku semmoinen yleinen, jotenkin niin kuin oikeasti vakava teema. Siis me ei halut, mä ehkä nyt ajoin sitä vähän tämmöiseen niin kuin vakavahenkiseen suuntaan tätä keskustelua, ja sitten päädyttiin johtokunnassa silloin tähän, että kokeillaan tällaista teemaa kuin ihmisen kuolevaisuus, human mortality. Ja se ei tosiaan, ehkä nyt on hyvä korostaa, että se ei ollut sellainen teema, että me oltaisiin ajateltu, että kollegium nyt tekee tutkimusta pelkästään tästä. Että se oli niin kuin, että muutama tutkija tekee tästä, niin kuin 10% kollegiumin tutkijoista ehkä. Että se oli tässä mielessä kuitenkin vaan hyvin niin kuin ikään kuin pieni osateema kollegiumin muuten täysin bottom up niin kuin toimineeseen tutkimuskulttuuriin. Ja ehkä yleisemmin nyt voisi sanoa, että kyllä kai jos ajattelee silloin sitä aikaa, niin kyllähän sitä meidän esimerkiksi tutkijoiden rekrytointia ainakin niin kuin ohjas mun käsittääkseni, Sari varmaan muistaa nämä paremmin, niin yhtä lailla niin kuin se siis pyrkimys siihen, että sen tieteiden välisyyden toteutuminen siinä tutkijoiden valinnassa ja ikään kuin sen kollegium-tutkijoiden yhteisön muodostamisessa, niin se ei niin kuin ensisijaisesti liittyy mihinkään tämmöiseen teemaan, vaan juuri siihen, että ne tutkijat pystyisivät sitten reflektoimaan omien alojensa niin kuin perustavia oletuksia ja löytämään ehkä jotakin sellaista niin kuin kiinnostavaa keskusteltavaa, josta voisi nousta esiin, kuten sanottu, niin kuin ehkä jollain odottamattomalla tavalla jotain uutta ja ennakoimatonta. Et tietenkin tämä niin kuin sekä niin kuin tällaisten niin kuin ikään kuin tieteiden välisyyden ilmentymien että ylipäänsä sen niin kuin tutkimuksen tavoitteiden toteutumisessa aina niin kuin se ennakoimattomuus ja avoimuus musta silloinkin oli ikään kuin yksi semmoinen perusprinsiippi, että meidän pitää tehdä sille tilaa, että voi jotakin odottamatonta tapahtua. Mutta miten hyvin sitten tämmöinen niin kuin temaattisuuden kokeileminen sitten onnistui, niin no sitä varmaan jonkun muun pitäisi arvioida. Musta oli ihan mielenkiintoista järjestää kaikenlaista ohjelmaa niin kuin sen teeman, mikä nyt tuossa oli silloin 2011-2013 karkeasti. Niihin aikoihin se oli. Ja siitä syntyi erilaisia julkaisuja. Sari oli toimittamassa 2 kirjaa, Kuoleman kulttuurit Suomessa ja sitten se Death in Literature. Ja sitten oli kyllä aikalaisia, mäkin tein jonkun kirjan siitä aiheesta loppujen lopuksi. Mutta niin kun, ja siis kyllähän meillä oli monia tutkijoita, jotka oli jonkun mutkan kautta sitten kuitenkin kiinnostuneita tästä teemasta. Ja se herätti niin kun keskustelua. Siis tietenkin ilmeisellä tavalla niin kuin filosofian, teologian, myös niin kuin kirjallisuuden, historian ja yhteiskuntatieteiden, sosiologian, myös oikeustieteiden näkökulmasta. Ja oli erilaisia konferensseja ja niihin liittyviä kaikenlaisia kuvioita. Siihen liittyi se, että sitä teemaa tavallaan tukemaan me saatiin silloin tämä Suomen kulttuurirahaston niin sanottu argumentahanke.
jonka oli tarkoituskin sitten myös ikään kuin, tai sen puitteissa oli tarkoituskin järjestää tämmöistä myös yleisempää yhteiskunnallista keskustelua. Meillä oli siinä jollain tavalla mukana myös esimerkiksi Juha Hänninen, joka edelleen käy aktiivisesti eutanasiakeskustelua. Tavallaan sellaiset niin kuin laajempaa yleisöä kiinnostavat teemat myös liittyivät tähän kyllä. Et se ei ollut pelkästään tavallaan se tieteiden välisen tutkimuksen hanke oikeastaan, vaan myös jonkinlainen kollegiumin YVV-hanke siihen aikaan. Ja mun mielestä meni ihan ok, mutta että kyllä se nyt on muiden tehtävä kuin minun, joka sitä nyt vedin, niin arvioidaan, että miten se nyt oikeastaan meni. Mutta yleisemmin mä korostaisin ehkä just sitä, että tieteiden välisyys voi tosiaan toteutua. Se voi toteutua ihan kiinnostavilla tavoilla myös tämmöisen temaattisen hankkeen puitteissa. Mutta silloinkin se on tietenkin kiinni siitä, että siihen löytyy siitä aidosti kiinnostuneita ihmisiä ja jollakin tavalla, että se niin kuin jotenkin liittyy oikeasti niiden tutkimukseen, eikä se ole vain jotain päälle liimattu. Raimo, minä olisi kiinnostunut kysyä sinulta sitä, että miten koit tutkijakollegiumin tieteenvälisyyden ja sitten toisaalta vaikka tieteellisyyden toteutumisen rauhan tutkimuksessa, jota johdit myös rauhan ja konfliktitutkimuslaitosta aikaisemmin. Edellyttääkö se tieteenvälisyys? Tieteenvälisyys tällaista instituutiota ja rauhaan on teema, jonka ympärille se tieteellisyys silloin, ja se pyrkii sitten muodostumaan omaksi tieteenalaksi, eli tällaista neodisciplinäärisyyttä. Täällä tutkijakolmessa kai saattaa tietysti olla sattumia, että tulee tällaista uusi tieteenalaisuutta jonkun tieteenvälisyyden kontekstin, mutta miten vertailet näitä tieteenvälisyyden konteksteja? No, yliopistossa on aina perustutkimusta, soveltavaa tutkimusta, tieteenvälistä tutkimusta, kaikilla olemassaolo oikeutensa, ja minusta on täysin väärin oikeastaan ryhtyä arvottamaan sitä, että joku tutkimustyyli on arvokkaampi kuin muut. Jokaisella on oma käyttönsä. Mutta on tietysti selvää, että tieteiden välinen tutkimus on ehkä kuitenkin haastavampaa. Se on vaikeampaa. Tuloksia ei myöskään tiedä yhtä hyvin kuin ei ole kovin helposti ennakoitavissa. Ja kyllä tässä mielessä tietysti tutkijakollegium on kyllä erässä mielessä yliopiston huippua tällä humanistis-yhteiskuntatieteellisellä alalla. Mutta myöskin sen työssä on suurempi epäonnistumisen mahdollisuus kuin perustutkimuksessa tai soveltavassa tutkimuksessa normaalisti käsitettynä. Mä luulen, että jos rauhantutkimuksessa puhutaan ja sitä aikaa, kun sitä olen harrastanut, niin siellä kuitenkin tieteiden välisyys oli suhteellisen vähäistä ja oikeastaan mukautui aika kapeaan aihepiiriin. Eikä yliopiston piirissä loppujen lopuksi ole aitoa poikkeuksellista tutkimusta kuin muutaman harvan ihmisen toteuttamana, nyt tietysti tutkimusryhmien myöskin. Mutta jos ajatellaan valtiotieteellisen tiedekunnan historiaa, niin kyllä kai Erik Allert ja erässä mielessä Kulero Raini ja Jan-Magnus Jansson olivat tieteiden välisiä. Mutta kyllä valtaosa tutkimuksessa oli sitä tutkimusta tai soventavaa tutkimusta. Ja en sanoisi, että rauhantumus olisi ollut kauhean tieteiden välistä. Miltä näyttäytyy? Se on juuri niin kuin Raimo sanoi, että on hyvin harvoja esimerkkejä siitä, miltään tieteen alalta, että se tekisi todella tehokkaan. Kaikailla. Kyllä siihen on törmätty hirveän usein. Yksi syy siihen, miksi tieteiden välinen tutkimus on vaikeaa, on se, että meritoitumisjärjestelmät ovat disiplinäärisiä edelleenkin. Ja on sanottu, että jos nuori tutkija lähtee johonkin monitieteiseen ryhmään, niin goodbye akateemiselle uralle, koska ne hänen oman tieteenalansa edustajat arvostavat vain sitä vanhaa perinnettä. Että tämä on yksi ongelma. Ja toinen on se, että se taho, jonka itse asiassa luulisi olevan parhaassa asemassa edesauttamaan monitieteistä tutkimusta, eli rahoittajat, niin eivät oikeasti toimi niin kuin tässä asiassa pitäisi toimia. Minulla on tästä aika ankeita kokemuksia ihan viime vuosilta.
kun olen sekaantunut tämmöiseen todella monitieteisiin ongelmaan kuin globaali muutos, jota tämä kansainvälinen ilmastopaneeli seuraa ja raportoi 6 vuoden välein. Pääosa siitä tutkimuksesta, mihin IPCC-raportit perustuvat, tehdään isojen tutkimusohjelmien puitteissa, jotka me lyötiin yhteen muutama vuosi sitten tämän International Council for Sciencein toimesta. Siinä tarkoituksessa, että tämä monitieteinen tutkimus toteutuisi, ne oli erillisiä ohjelmia, yksi käsitteli biodiversiteettiä ja toinen geosfääri, biosfääri ja kolmas ilmasto ja näin poispäin. Ne haluttiin saada niin kuin samaan raamiin, jotta tämä iso, todella monitieteinen ongelma saisi hyviä ratkaisuja. Ja siihen tuli mukaan päärahoittajat, tämän tutkimuksen päärahoittajat, kansalliset rahoittajat, National Science Foundation USA:sta, samoin Englannista, Deutsche Forschungsgemeinschaft, Suomen Akatemiakin on ollut siinä mukana tässä konsortiossa, jota nämä rahoittajat ovat perustaneet. Mutta ne rahoittajat on nähneet tämän aika erikoisella tavalla siten, että ne, niiden koko potti vuodessa on noin 10 miljardia euroa. Et se ei ole mistään pikkurahoista kysymys. Mutta sitten kun on kysymys tämän ohjelman rahoittamisesta, niin ne on tehneet tämmöisiä pienehköjä kokonaisuuksia, jotka kyllä on monitieteisiä, mutta kukin rahoittaja myöntää rahoitusta vain oman maansa edustajalle. Vaikka pitäisi olla monitieteinen, monikansallinen, iso hanke, niin siellä Suomen Akatemiakin on ollut mukana muutamassa tämmöisessä Concerted Research Actionissa, tähän, missä mä oon ollut mukana, koski terveysaspekteja tähän globaalimuutokseen liittyen. Sitä miljoonaa saa hakea vain suomalaiset tutkijat. Ja jollakin lailla se ei ole omiaan kyllä niin kuin edesauttamaan näiden tutkimusohjelmien kansainvälistymistä ja monitieteistymistä silloin, kun se on rahoittajienkin taholta ymmärretty tällä lailla. Ja Sari, minkälaisia kokemuksia sinulla on hyvästä ja heikommin toteutuvasta monitieteisyydestä? Tieteiden välisyydestä. Joo, tässä on näitä monia termejä, joita on pyöritelty, ja kaikissa näissä IAS-laitoksissa on oikeastaan Netias ja UBIAS-verkostoissahan paljon keskusteltiin silloin meidänkin aikana tieteiden välisyydestä, monitieteisyydestä, transdisciplinäärisyydestä ja disciplinäärisyydestä, ja kaikille löytyi omat kannattajansa ja myös paljon sitä ymmärrystä sille, että täytyyhän se niin kuin oman tieteenalan hallinta olla solidia ennen kuin voi ryhtyä edes sitten tieteiden väliseen työhön. Ainakin silloin, kun tutkijoita valittiin, niin yksi haku, tai mitä arvioitiin niissä hakemuksissa, oli se tieteiden välinen potentiaali, nimenomaan se potentiaali, jota katsottiin niin kuin ansiona sille hakemukselle, ja varmaan niin kuin sitä kautta haettiin vähän sitten semmoista ihan normaalista paradigmasta poikkeavaa ikään kuin tulokulmaa niihin kysymyksiin, että sitä arvioitiin. Ja sitten toisaalta, kun Sami puhui tuosta kuolevaisuushankkeesta, niin sehän oli siinä mielessä hyvä esimerkki just tämmöisestä, että oli paljon yleisötilaisuuksia, saavutettiin paljon niin kuin monentyyppisiä yleisöjä, kun siinä oli monitieteinen ikään kuin ryhmä tekemässä sitä, ja että monitieteisyyden hyötyjähän on paljon analysoitu esimerkiksi julkaisuissa, että jos on monitieteisiä julkaisuja, niin silloin tietysti voidaan semmoista hankalaa ongelmaa lähestyä monesta kulmasta, ne tutkimustulokset leviää paljon laajemmalle, kun siinä on ne eri tieteenalojen edustajat, jotka vie sitä ikään kuin niitä tuloksia tiedoksi eri alojen ihmisille, itsekriittisyys kasvaa, oppii ymmärtämään toisia tieteenaloja, ja parhaimmassa tapauksessa niin kuin kyseenalaistamaan omia lähtöoletuksia. Et siinä on niin kuin paljon niitä hyötyjä ihan sillä vähän väljemmälläkin monitieteisellä työskentelyllä. Ei tarvitse välttämättä niin kuin muuttaa omia tai muodostaa uusia tieteenaloja, vaan ihan semmoinen monitieteinen työskentely, mikä on kollegiumilla ollut hyvin tyypillistä, niin on hyödyllistä. Ja vuoden 2016 raporttilaatijat puhuivat suulla suuremmalla, eivätkä ymmärtäneet tavallaan tätä, että myös tämä monitieteisyys väljempikin on itse asiassa niin kuin
varsin hyödyllistä monessa suhteessa, ja sitä Collegium on tehnyt aina tosi vahvasti ja jatkaa varmasti edelleen. Kiitoksia. Nyt olisin siirtynyt, alamme kääntyä kohti loppua tätä paneelikeskustelua ja yleisökeskustelun kysymyksille ja kommenteille aikaa. Kolmas teema ja kolmas ikään kuin ohjaava periaate on ollut kansainvälisyys. Antti Arjavan mukaan tosin tutkijakollegin alkuperäisenä tavoitteena oli, tieteiden välissä oli suurempi tavoite kuin kansainvälisyys. Hän on kirjoittanut, että pidin tärkeämpänä tieteenalojen kuin kansallisuuksien sekoittamista. Ja alkuvuosina Collegiumin rooli olikin suuri nimenomaan suomalaisten postdoc-vaiheen tutkijoiden kotipesänä. 20 vuoden aikana tämä kansainvälistymisen merkitys on korostunut, ja nyt kasvava joukko tutkijoista tutkijakollegiumin tulee ulkomailta. Näin mitattuna tutkijakollegiumi onkin Helsingin yliopiston kansainvälisin tai toiseksi kansainvälisin yksikkö. Viime vuosina ulkomaalaisia tutkijoita on ollut yli 50%. Tieteellinen neuvosto ehdotti, että määrä voisi olla noin 75%, joka tapauksessa siinä välissä. Ja se aikaisemmin heijastaa myöskin sitä, että kuinka paljon tulee hakemuksia Suomesta ja ulkomailta, jos se on siinä 2/3, 1/3 tienoa. Eräs huomio minusta on kuitenkin merkittävä, että jos vielä 10 vuotta sitten todettiin, että Helsinkiin ei ole helppo houkutella ulkomaalaisia huippututkijoita sen syrjäisen aseman vuoksi, enää tällaista ongelmaa ei näyttäisi olevan, vaan pikemminkin Helsinki näyttää kaupunkina kansainvälisesti houkuttelevalta. Mitä mieltä te olette kansainvälisyydestä? Pitäisikö sille asettaa jonkinlaisia kiintiöitä tai tavoitteita, tai minkälaisia ristiriitoja on? Onko tällainen kansainvälistyminen ristiriidattomasti hyvä ja tiedettä edistävä asia? Esimerkiksi on ajateltu, että tutkijakollegiumin kaltaisten Institute for Advanced Study -instituuttien seuraava tehtävä olisi globaalin diversiteetin lisääminen, eli globaalin etelän parempi näkyminen länsimaissa tiedeyhteisössä. Tämän kysymyksen olisin aloittanut kierroksen Raimosta. Minkälainen perspektiivi tähän kansainvälistymiseen, sen helppouteen tai vaikeuteen nimenomaan suomalaisessa tiedeyhteisössä on, jos ajattelee vaikka tätä 20 tai pidemminkin vuosikymmenten aikaa, mitä suomalaisessa tiedeyhteisössä, toki välillä ulkomaillakin olet viettänyt? Ihan silloin Collegiumin alkuvaiheessa keskusteltiin siitä, että otetaanko hakemuksia vastaan Jyväskylästä ja Turusta vai onko tämä pelkästään helsinkiläinen instituutio. Ja parina ensimmäisenä vuonna oli kai 2-3 ulkomaista tutkijaa. Mutta minusta kehitys mennyt todella hyvään suuntaan. Ja jos niin kuin on muita moniakin esimerkkejä siitä, pysyviä alumnisuhteita oikeastaan, tai jotka ovat täällä käyneet uudelleen ja uudelleen hyvin tunnettuja tutkijoita. Se tuo uutta verta tällaiseen vähän ummettuneeseen yhteisöön. Minusta varsinkin tämä venäläisten ja itä-eurooppalaisten tutkijoiden tuleminen tänne on kyllä ollut erittäin suuri innovaatio. Ja siitä kyllä tulee kiittää Hanna Nurmista, jonka kanssa söin kai 3 tai 4 lounasta, kun taivutin koneen säilyttämille rahaa antamaan. Ja se on hyvä kyllä jatkunut koko ajan. Ja oikeastaan tuo kansainvälisyys, se, jos nyt puhutaan vain eurooppalaisesta yhteisöstä, niin kyllä siinä kansallisuudella on merkitystä. Neuvosto tai Venäjällä, Itä-Euroopassa, Etelä-Euroopassa tehtävä tutkimus on erilaista kuin mitä Suomessa tehdään esimerkiksi. Ja valtion koko vaikuttaa. Ajatus maailmaa ranskalaisella yhteiskuntatieteellä on aika lailla erilainen kuin suomalaisella. Eli kyllä tässä parhaat tutkijat aina tulevat hyvin toimeen keskenään, mutta se on tämmöinen tavallinen tutkija, ja vai kuinka edistynyt alallaan, niin hänelle kyllä täytyy mennä toiseen maahan ja elää siellä ja ottaa opiksi. Ja
ja lopetan tähän, mutta siinä mielessä tämä nykyinen kansainvälisyys on yhä enemmän internetin välityksellä toimivaa. Ja tuottahan se todella hyviä tuloksia. Ajatellaan sitä meriarkeologian tutkijakoulua, jossa on kymmeniä ihmisiä nyt tässä kollegiumissa, jotka ovat yhteydessä ja tuovat aasialaista ja eurooppalaista perspektiiviä yhteen. Mutta kuitenkin ajatellaan antropologiaa, kehitystutkimusta. Ei sitä voi tehdä internetin välityksellä, vaikka kuinka hyvä tämä data-aineisto oli saatavissa. Että kyllä nämä vanha kunnon Malinowskin Tropijan-saarella tehty tutkimus, niin se kuitenkin tämä Hilma Granqvistin Lähi-idässä, se avasi aivan uutta näkökulmaa. Ja se pitää jatkossakin olla mahdollista, mennä muualle, eikä olla ainoastaan internetin ääressä. Kiitoksia. Kari, kuinka merkittävä sinusta humanistisessa yhteiskuntatieteessä kansainvälistyminen on? Luonnontieteessä käytetään ikään kuin ollaan kaikki on samassa, tutkivat niin kuin samaa kohdetta, mutta humanistisessa yhteiskuntatieteessä kysymys on myöskin niin kuin paikallista painotuksista. Kyllä en kuvittele olevani mikään humanistisessa yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen asiantuntija, mutta olisin hämmästynyt, jos kansainvälisyydestä ei olisi hyötyä niilläkin aloilla. Siitähän on ihan selkeitä osoituksia juuri luonnontieteiden ja lääketieteen alalla. Jos katsotaan kansainvälisten julkaisujen painoarvoa, niin se on Suomen Akatemian tieteen tila selvitysten mukaan. Niiden saavat viitteet on huomattavasti runsaammat kuin puhtaasti kotimaisin voimin tehtyjen, mikä on tietysti aika ymmärrettävää. Ja mä luulen, että tämä hyödyttäisi kyllä myöskin tietysti humanistis- ja yhteiskuntatieteellisiä aloja. Että olen kyllä sitä mieltä, että ilman muuta pitäisi korostaa tätä kansainvälisten kontaktien merkitystä. Ja sitten näiden verkostojen luomista jo nuorena tutkijana koko tutkimusmaailmaa. Siis ajatellaan, mikä se Suomen tieteen osuus koko maailman tieteestä, onko se 0,6% tai jotakin tällaista, niin kyllä siinä 99,4% pitäisi olla mahdollisimman hyvät ja tiiviit yhteydet, jotta meidän tutkijat ja jo nuoresta pitäen pääsisivät tämän kansainvälisen yhteisön yhteyteen. Minkälaisena, Sari, sinä olet kokenut kansainvälistymisen, kansainvälisyyden nimenomaan tutkijakollegiumin näkövinkkelistä? No mun mielestä se on tutkijakollegiumin kohdalla siis ainakin ennen, en nykytilanteeseen puutu, jätän sen teille tämän visioinnin, mutta silloin aikanaan niin aivan siis olennainen asia on tämä kansainvälisten tutkijoiden saaminen Suomeen tutkijakollegiumin kautta. Mä en voisi painottaa painokkaammin tätä merkitystä, että se on ihan tosi tärkeä. Siis semmoisia nuoria tutkijoita, joilla ei ole mitään kontaktia aiemmin ollut Suomeen, mutta he tämän haun kautta pääsee tänne sisään, tuotenne erinomaisia hankkeita, saa sitten ERC myöhemmin, jää Suomeen niin kuin kasvattamaan sitä. Tällaisia on Filippe, Josephin, Henning, ainakin niitä, joita mä tunnen ja jotka sai ERC. Heistä näki heti, että näillä on se potentiaali, se saada, että odottakaa nyt vaan hetki, niin saatte sen. Tulee niinku tämmöisiä ihmisiä, joilla ei ole entuudesta, no Filipellä oli, mutta muilla niinku yhteyttä Suomeen, että saadaan tämmöiset ihmiset sisään. Toki mä oon itse tyytyväinen, että helsinkiläisetkin pääsee, koska mä pääsin 2 kertaa itse sisään, niin on se mukavaa ihan näinkin. Mutta toisaalta kyllä mä sen ymmärrän nyt, niinku, nyt nykyisestäkin positiosta käsin, kun katselee asioita, kyllä mä sen ymmärrän, että tämmöisestä niinku isosta resursseista käydään myös keskustelua, että kenelle se suunnataan, kenelle nämä paikat on avoimia. Minusta se on ihan ymmärrettävää, että siitä puhutaan, mutta mun mielestä tämä kansainvälisyys on kaiken ajan sen tiedekentän laajentamisessa ja monipuolistamisessa ja virkistämisessä ja kansainvälistämisessä, vaikka tautologia tuleekin tästä. No miten, Sami, onko välillä tullut sellainen tunne, että toiset näkee sen kuitenkin kansainvälisemmin jonkinlaisen nollasummapelinä, että kotimaisilta tai täältä kasvaneilla tutkijoilla on sitten vähemmän mahdollisuuksia pärjätä täällä tieteen tekemisen kentällä? Joo, tämä on kyllä hyvä kysymys. Siis
ajattelen tietenkin tästä ihan täsmälleen samalla tavalla, että kansainvälisyys on niin kuin aivan olennainen osa tätä kaikkea, ja te emme nyt oikeastaan tiedä, että millään alalla voidaan järkevästi ajatella mitenkään muuten kuin, niin kuin täysin kansainvälisenä. Mutta niin kuin, jos ajattelee nimenomaan kollegiumin historian kannalta, niin tosiaan alkuvaihe, niin kuin Raimo tuossa kuvasi, niin oli aika kotimainen, ja sitten se lähti kuitenkin varmaan aika nopeasti siitä. Mä luulen, että ehkä se suurin kansainvälistymisen niin kuin nousu tapahtui mun edeltäjän Juha Sihvolan, edesmenneen Juha Sihvolan kaudella. Et silloin niin kuin sitten, no Sari oli silloin täällä, että sä muistat sen ajan tietysti paremmin, mutta varmaan silloin se niin kuin lähti nousuun merkittävästi se kansainvälisten tutkijoiden. Joo. Tiedekuntien dekaanit voimakkaimpia kansainvälisyyden vastustajia. Tämä on kiinnostava huomio. Tähän liittyen mä ehkä voisin sanoa sen, että silloin meidän aikana niin kun me korostettiin aika voimakkaasti, ja siis tosiaan mä en myöskään ota kantaa nykytilanteeseen, me katsellaan tietyn historiallisen etäisyyden päästä tätä niin kuin kaikkea, mutta meidän aikana korostui aika voimakkaasti juuri se, mitä Sari tuossa sanoi niin kuin siitä, että tänne voi tulla semmoinen ulkomainen tutkija, jolla ei ole mitään yhteyttä Suomeen ja niin kuin täällä oleviin tiedekuntiin, niiden tutkimushankkeisiin, painopistealueisiin tai ylipäätänsä mihinkään, joka voi tulla ihan täysin ulkopuolelta ja siten tuoda jotain aidosti uutta. Ja tällaisia esimerkkejä tosiaan on. Ja ehkä tähän liittyen silloin niin kuin pidettiin hyvin tärkeänä sitä, että niin kuin kollegium sijaitsi niin kuin sopivan etäisyyden päässä tiedekunnista, että tiedekunnat ei ikään kuin jonkinlaisella sellaisella niin kuin oman edunvalvonnan kautta niin kuin jaa niitä paikkoja tavallaan keskenään. Ja tätä korostettiin. Sitten taas toisaalta tietenkin kyllähän se nyt tiedekunnan näkökulmasta taas voi ymmärtää, että tämä on, niin kuin Sari sanoi, iso resurssi ja että voidaan miettiä, että miten tämä nyt kaikkein niin kuin järkevimmin jaettaisiin niin, että tämä nyt olisi niin kuin jotenkin niin kuin eduksi Helsingin yliopistolle ja ehkä niin kuin yleisemmin tieteelle ylipäätänsä. Jotenkin sitä mä haluaisin tässä kaikessa nyt kuitenkin korostaa sitten sitä, että kaiken tämän niin kuin toiminnan päätarkoitus on edistää tiedettä, eikä niin kuin kenenkään niin kuin edunvalvontapyrkimyksiä. Oli se yliopisto tai niin kuin tiedekunta tai mikään tieteen ala. Sari, ennen kuin mennään viimeiseen kysymykseen tai kysymysrundiin, niin jos oli tähän paikattava. Vaan haluaisin tähän sanoa, että laatu on tässä se avainsana. Sillä hoituu. Ei tarvitse katsoa sitä passia tai taustaa, mistä ihmiset tulee. Tai aina jotkut valitti, että katsotaan passia. No ei katsota passia, katsotaan laatua, niin sillä hoituu. Kansainvälisesti. No tästä oikeastaan on viimeinen lyhyt kysymys. Rundi koskien, ja sen olisin aloittanut Karista, että nyt aika monissa paikoissa ja säännönmukaisesti minuakin lähestyy joku henkilö jostakin päin maailmaa, jossa on meneillään tällaisen Institute for Advanced Study-instituutin pystyttäminen. Ja yksi tekijä, miksi näitä instituutteja syntyy aina siellä täällä jossakin, on selvästi se, että sillä halutaan osoittaa, että tämä yliopisto on vakavasti otettava tiedeyliopisto, ja siellä satsataan perustutkimukseen, ja sinne voidaan myöskin houkutella ulkomailtakin tulevia ihmisiä, mutta yliopisto, niin kuin Institute for Advanced Study on tietynlainen brändi, ja yliopistoille maine on tullut entistäkin tärkeämmäksi, niin ajattelin, että oliko alkuvaiheessa mielessä ja edelleenkin ajatuksena se, että minkälainen mainehyöty Institute for Advanced Study, eli tutkijakollegiumilla Helsingin yliopistolle on. Ja sama olisin kysynyt sitten muiltakin, että kun te tarkastelette muita yliopistoja tai muita tällaisia laitoksia, niin seuraako sieltä jonkinlainen tällainen Princetonin jättämä Einsteinin ja muiden nerojen jonkinlainen sädekehä, joka sitten leijuisi ja toisi tällaista mainetta sitten tällaisten instituuttien ympärille? Silloin perustamisvaiheessa niin ei tämä maineaspekti kyllä ollut mitenkään selvästi esillä. Silloinhan ei ollut vielä edes näitä yliopistorankingeja olemassa, jotka nyt on tämmöistä niin kuin medioiden ja poliitikkojen lempikamaa, niin arveluttavia kuin niiden premissit ovatkin. Mutta se mitä mä silloin ajattelin, on se, että mua harmitti se, että Suomen yliopistolaitosta
kun on kehitetty, niin yliopistot ovat aina menneet hattukourassa opetusministeriön kysymään, saadaanko me tehdä sitä tai tätä. Ja kuitenkin Helsingin yliopistolla oli silloin jo, tai ehkä silloin vielä, omat rahastot, joita kartoitettiin lähinnä apteekin tuotoilla joka vuosi merkittävällä tavalla, ja jota oli käytetty pääosin kivitalojen rakentamiseen. No totta kai toimitiloja tarvitaan, ja se oli tärkeä resurssi siihen. Mutta silloin mä ajattelin, että tutkijakollegiumi, kun perustetaan, niin sitä ei kysytä opetusministeriöltä lupaa, eikä pyydetä opetusministeriöltä rahaa, vaan yliopiston rahastot ottaa sen vastuulleen. Ja sen resurssin siellä toimivat saavat käyttää niin kuin parhaaksi näkevät. Ja mä toivon, että tämä on säilynyt tämä ajattelutapa. En tiedä, onko teidän resursseja varmaan on pyritty rohmuamaan niin kuin yliopiston muitakin resursseja, mutta minusta tämä itsenäinen päätösvalta, miten te haluatte käyttää sen voimavaran kotimaiseen, ulkomaiseen, kansainväliseen, monitieteen, miten vaan, mutta että se on teidän. Ja mä luulen, että loppujen lopulta se, että se jätetään tutkijoiden niin kuin itsensä päätettäväksi, on paljon parempi vaihtoehto kuin että joku byrokraatti ylhäältä sanelee, että miten se raha pitää käyttää. Mä luulen, että se on tullut tavallaan ainakin tästä näkökulmasta niin sivutuottajana se maine, nimittäin kyllä sillä on merkitystä myöskin yliopiston maineen kannalta. Tosiaan instituutteja paljon varmasti tulee uusiakin jatkuvasti. Silloin kun Aarhusin instituuttia oltiin perustamassa, niin hehän vieraili täällä Aarhusin ihmiset, jotka olivat silloin suunnittelemassa tätä instituuttia ja haastattelivat meitä hyvinkin tarkkaan ja rakensivat Aarhusin oikeastaan Helsingin kollegiumin mallin mukaisesti, että meidän hallinnon ihmiset Minna Frank ja Maria Soukkio kouluttivat suorastaan näitä Aarhusin rakentajia, että näin se viesti siirtyy ikään kuin kukkulalta toiselle, voisi sanoa antiikin tragedioiden kieltä käyttäen. Mutta mä uskon brändiin, joka syntyy siitä, että ulkomailta tulevia tutkijoita esimerkiksi kohdellaan täällä vieraanvaraisesti ja he tuntevat olevansa tervetulleita ja sitä kautta se viesti kollegiumin erinomaisuudesta kulkee ulkomaille. Se kulkee niiden alumnien kautta. Mä en usko, että se kulkee niin, että kaadetaan jonnekin viestintätiimiin valtava kasa rahaa ja sitten se brändi pystytetään siihen talon eteen. En usko sen tyyppiseen, vaan se menee niin kuin tutkijoiden, ulkomaille lähtevien tutkijoiden. Ei niiden kaikkien tarvitse jäädä tänne, kun sitäkin valitettiin, että kun ei ne jää kuitenkaan tänne hakemaan rahat ja on täällä pari vuotta tutkimassa ja lähtee pois. Mutta ne lähtee sen viestin kanssa, että tämä on hyvä paikka, tänne kannattaa tulla. Ne suosittelee kavereita ja kollegoita ja muita hakemaan tänne ja silloin sieltä tulee sitä verkostoa niin kuin ihan eri tavalla tänne. Niin se toimii, se brändin rakennus mun mielestä. Joo, siis varmaan juuri näin, ihan samat sanat on, että vaikea ehkä lisätä mitään, että et kyllähän se niin kuin maineen ja brändin merkitys varmaan on koko ajan korostunut sitten, että se on, kuten Kari sanoi, niin silloin kun kollegium perustettiin, ei edes ollut näitä rankingeja, jotka nyt sitten tuntuu, että niitä koko ajan seurataan ja tämä on ollut just sitten varmaan niin kuin muutaman vuosikymmenen ilmiö, että tämän kaltaisia instituutteja on perustettu moniin eri maihin ja monien eri yliopistojen yhteyteen ja varmaan niitä usein on ohjanneet jossain määrin sitten ne yliopistojen ikään kuin tällaiset maineenrakennuspyrkimykset. Et tavallaan silloinhan, mä joskus laskeskelin, että silloin mun johtajakaudella mä vierailin niin kuin tutustumassa erilaisten kokousten tai muiden yhteydessä tai muuten vaan niin kuin ehkä noin 30 tällaiseen instituuttiin. Ja niitä on tietysti varmaan sen jälkeen perustettu jo vaikka kuinka paljon kaikkia uusia. Ja sitten oli tietysti joukossa niitä perinteikkäitä, niin kuin Princeton tai Wissenschaftskolleg tai Ruotsin SKAS, jotka on toimineet pitkään. Ja kyllähän niillä sitten, varsinkin näillä niin kuin pitkään toimineilla, kyllähän niillä tietynlainen maine tällä alalla on. Ja kyllähän silloin niin kuin
pyrittiin ja varmaan nykyjohto edelleen pyrkii siihen, että Helsinki olisi niin kuin siinä ikään kuin kansainvälisesti keskeisten tämän kaltaisten instituuttien joukossa. Se ei varmaan ole aina ollut ihan helppoa esimerkiksi Helsingin yliopistoa täysin vakuuttaa siitä, että tämä pyrkimys on arvokas. Kun tutkijakollegion perustettiin, yksi tehtävä oli suomalaisen yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen markkinointi ja sen tunnettavuuden lisääminen ulkomailla. Miten Raimo, tämä maine ja tämän tunnettuuden lisääntyminen, alkoiko se siinä, onko se lisääntynyt? Niin oikeastaan kolme pointtia. Ensimmäinen on se, että niin kuin Kari viittasi, niin 80-luvulla vielä opetusministeriö määräsi erittäin pitkälle, mitä tehdä, eikä määrää nytkin, mutta se oli silloin eri tavalla. Se tuli niin kuin tiskin alta. Jos haette bioteknologian rahaa, niin sitä tulee. Ja siinä mielessä mä nostan kyllä Karille hattua erittäin korkealle ja syvään, että sä ajattelit niin kuin ennakkoluulottomasti tätä tutkijakollegiumin roolia. Ja muistan kyllä, kuinka dekaanit ja muut, muissa tehtävissä varsinkin oli, ne käytti sinusta vähemmän kohteliasta kieltä, jos se näin sanotaan. Ja kyllä mä nyt olen luonteeltani aika lailla kansainvälinen ja taustaltanikin, tai myöhemmältä taustaltani. Ja kyllä alussa lähtien oli pyrkimys sinne parhaiden instituuttien joukkoon. Mutta myös meitä syrjittiin tai suhtauduttiin epäilyksellä. Näitä keskeisiä instituutteja nyt oli Englannissa pari, Princeton, Stanford, Berliini ja Uppsala tietysti kanssa. Ja kyllä me saatiin aika paljon vetoapua myös Uppsalasta ja Björn Mitrok, joka silloin avajeessa oli täällä puhumassa. Niin hän kyllä teki vähän omalla tavallaan, mutta kuitenkin teki aika paljon työtä meidän hyväksi Euroopassa nimenomaan. Ja ei tämä kansainvälistyminen ihan noin sormia napsauttamalla toimi, vaan siinä vaatii tietysti omaa näyttöä, omaa tahtoa, mutta myöskin yhteisö, kansainvälisen yhteisön hyväksyntää. Ja ainakin minun on se vaikutelma, että siitä Karin aloitteesta niin on kuitenkin ihan kohtuullinen adolescent, 20-vuotias muodostunut. No, tämähän on aika hyvä tällainen välitilinpäätös. Nyt avataan yleisökysymykset ja Kaisa on seurannut, jos chatissa on. Voidaan ottaa myös paikan päältä, jos siinä miten aika menee. Juona, otat sen ja jaat kysymykset sieltä, niin joo, se on ehkä helpompi. Kiitos Tuomas. Ja täällä on useita kommentteja, kiitellään hyvää paneelia, ja mä otan tästä nyt ensimmäisen kysymyksen. Tämä koskee uteliaisuuslähtöistä tutkimusta ja sitä laatuasiaa, mistä puhuttiin. Eli mitä mieltä olette, onko laadun arviointi niin kuin humanistisilla ja yhteiskuntatieteellisillä aloilla laadukasta? No, Kari, ole hyvä. Mä en tiedä suoraan sanoen humanistisista yhteiskuntatieteellisistä aloista, mutta olen erittäin huolissani luonnontieteiden ja lääketieteen laadunarvioinnista. Nimittäin tämä vertaisarviointi on jollakin lailla rapautunut erilaisten indikaattorien, joista britit käyttävät nimitystä, the metric tide, on tullut erilaisia HIRS-indeksejä ja viittausindeksejä ja niiden variantteja. Ja sen sijaan, että vertaisarvioija, esimerkiksi tutkimushanke tarkastelussaan tai henkilövertailussa, katsoisi substanssia, niin kertookin, että tämä on julkaissut näin ja näin monta juttua Natureissa ja näin ja näin monta juttua New England Journal of Medicineissa, jonka nyt näkee kuka tahansa kanslistikin. Ei siinä tarvita mitään asiantuntijaa. Ei vaivauduta enää miettimään, mikä on tämän henkilön tai tämän hankkeen niin kuin tieteellinen substanssi. Ja jos ei saada jotakin ryhtiä tähän vertaisarviointiin, niin sitten tulee nämä erilaiset manipulaatiot, jotka liittyy siihen, että kuka on kirjoittaja, kuin kirjoittajien joukossa ja keillä on equal contribution ja kuka on ensimmäinen ja kuka on viimeinen. Ja tämmöistä aivan siis jollakin lailla triviaalia
kiistelyä asioista, joiden rinnalla sitten kalpenee tämä itse substanssin arviointi. Että mä toivon, että humanistisessa yhteiskuntatieteellisillä aloilla ei ole ihan näin huonossa jamassa. Kyllä mä olen hyvin pitkälle samaa mieltä, että tämä arviointikulttuuri on rapautunut. Se näkyy akatemiassa siinä, että nämä parhaat, niin sanotut parhaat asiantuntijat, hyvin harvoin suostuvat akatemian arviointeihin. Ainakin aikanaan oli, enkä usko, että se kovin paljon on muuttunut. Se oli kolmas tai neljäs asiantuntijoita kysyttiin, joka sitten suostui, kun ei ollut parempaa tekemistä. Ja tietysti aina on niitä, joka ei saa rahaa, niin on sitä mieltä, että on väärin arvioitu. Se on ihan luonnostaan. Mutta mä luulen kyllä, että ja tämä on ehkä korjaamaton ongelma, että se on myöskin liittyy yhteiskuntatieteessä ainakin siihen, että metodisesti ja teoreettisesti se on erittäin hajanainen nykyään. Ja tämmöisellä korporeaalisella ja empiirisellä tutkimuksella niin ei niillä kovin paljon ole tekemistä keskenään. Kuka sanoo, mikä on hyvää tutkimusta? Minusta se on todellinen dilemma. Tehdään näiden yleisökysymysten kanssa niin, että otetaan mieluummin niitä muutama lisää, kuin että mennään kaikista koko rundi. Täällä mutta jos tuota Sari tai tällä hetkellä toista suoranaista kysymystä, eli voitte kyllä jatkaa. Aha, selvä, tästä. Joo. Jos voidaan tähän lyhyesti. Joo, totta kai. Kommentoida, niin. Siis, se on varmaan niin, että humanistisessa yhteiskuntatieteellisellä aloilla, niin kuin näiden alojen luonteen vuoksi, se on aina ehkä jollain tavalla, voi olla niin kuin ihan periaatteellisella tasolla kiistanalaisempaa, että millainen tutkimus on laadukasta, että voi olla fundamentaalisia erimielisyyksiä, vaikka nyt niiden Hannen alussa mainitsemien kuviteltujen vapaustutkijoiden kesken, jotka lähtee eri filosofisista traditioista. Mutta sitten kyllä minusta näilläkin aloilla niin kuin kyllä siihen arvioinnin kautta ikään kuin osoitettavaan laatuun panostaminen on nyt kuitenkin se ainoa tie. Siis se vertaisarviointi ei ole tietenkään aukoton ja niin kuin missään tapauksessa ikään kuin autuaksi tekevä järjestelmä yksinomaan, mutta että ei meillä nyt parempaakaan systeemiä taida olla. Ja onneksi nyt monet rahoittajat ja muut tahot, mukaan lukien Suomen Akatemia, on ikään kuin linjannut niin, että ei katsota niitä metriikkoja, vaan katsotaan sitä substanssia ja niin kuin nimenomaan me tehdään se entistäkin selvemmäksi niille arvioijille. Nimenomaan mennään siinä mielessä se laatu, nimenomaan se laatu edellä. Mutta että ehkä tähän laatuun liittyen voisi vielä korostaa sitä, että se laatu itsessään on niin kuin monitahoinen käsite, että voidaan esimerkiksi keskustella, ja tästä on paljon keskusteltu, että mikä on vaikka sen laadun ja vaikuttavuuden suhde. Että ne ei ole kaksi erillistä asiaa, vaan niin kuin jollakin tavalla niin kuin se tutkimuksen vaikuttavuus, siis laajasti ymmärrettynä, ei pelkkä niin kuin välitön yhteiskunnallinen vaikuttavuus, niin voidaan ajatella, että se on tietyllä tavalla osa sitä laatua. Huonolaatuisen tutkimuksen vaikuttavuus onkin ongelma. Se vasta on. No ihan lyhyt kommentti vaan tähän yhteyteen, että tietenkin se on tosi tärkeää, että ne arvioijat eri instansseissa, että ne vaihtuu kyllin tiuhan, ettei erilaisia kuppikuntia pääse muodostumaan. Ja kun kaikilla monilla aloilla on koulukuntia, niin voidaan välttää sitten niiden dominanssia sillä tavalla, että ne arvioit vaihtuu. Kollegiumissahan me kovasti puolustettiin sitä, että kansainvälinen arviointipaneeli arvioi hakemukset, joka on riippumaton ja se on kansainvälinen. Se katsoo sitä laatua nimenomaan ensisijaisesti, eikä niin, että jos laitoksella nyt tuolla on joku suurmies, jonka mielestä hänelle kuuluu se kollegium paikka, niin hän ei niin kuin sitten pääse siihen automaattisesti osallistumaan siihen itsensä valintaprosessiin, johon sitten reformiryhmä rohkaisi kuitenkin etenemään tähän suuntaan, mitä kovasti vastustettiin siinä meidän naishallintomme voimin vuonna 2016, että me halutaan ylläpitää nimenomaan tämä kansainvälinen riippumaton arviointipaneeli. Se ei itse asiassa ollut kovin kalliskaan se arviointiprosessi. Meillä oli hyvin tarkat laskelmat siitä, eikä se nyt niin jumalattomasti maksanut kuin he ajattelevat, että se maksaa. Että sillä tavalla se laatu varmistuu. Selvä, kiitos. Otetaan kysymys yleisöstä. Heikki Patamäki, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Ja kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta. Siinä oli asioita, mihin on monia asioita, mihin olisi voinut puuttua tai voisi puuttua. Mä nostan kuitenkin vain yhden näkökulman esille, koska tätä uteliaisuutta ja sitten toisaalta vaikuttavuutta.
ja molempia nimenomaan arvojen näkökulmasta. Että yksi on se, että jos me ajatellaan tieteen itseohjautuvuutta, niin minusta se uteliaisuuskäsite on liian rajallinen. Että meillä on monia muita arvoja, jotka motivoi tutkijoiden toimintaa, ja se itseohjautuvuus ei mitenkään palaudu pelkästään uteliaisuusmotiiviin. Ja se herättää niin kuin kysymyksen, mitä ne arvot voi olla. Ja se on yksi sellainen asia, mitä humanistisessa yhteiskuntatieteellisessä tieteellisillä aloilla tutkitaan, pohditaan ja käydään argumentaatio siitä, mitä ne oikeat ja perustelut arvot on. Että niin kuin Habermasin klassinen jaottelu teknisiin, hermeneuttisiin, emansipatorisiin intresseihin ja sitten tieteellisten realistien sanominen, niin kuin korostaminen, että totuus itsearvona niin on tiedettä ohjaavia. Mutta tämä niin kuin keskusteluhan jatkuu ja se on niin kuin yksi olennainen tutkimuskohde. Toinen juttu on se, että kun me mietitään vaikuttavuutta, niin kun se oletus on, että jos joku on vaikuttava, niin se tuottaa hyviä vaikutuksia, että se on hyödyllistä. Mutta Tuomas viittasi siihen, että huonollakin tutkimuksella voi olla vaikutuksia, ja itse asiassa hyvälläkin tutkimuksella voi olla huonoja vaikutuksia. Ja usein tämä vaikutus toteutuu vasta aika pitkällä aikavälillä. Ajatellaan vaikka biologian kehitys 1800-luvulla, evoluutioteoria ja kaikki tämä, niin se johti myöhemmin 1900-luvulla rasismiin ja eugenetiikkaan. Ja tämän tyyppiset ilmiöt voivat olla hyvinkin negatiivisia. Ajatellaan Einsteinia, suurin nero niin kuin tieteen historiassa yleisen tarinan mukaan, mutta hänen teorialla hän oli itse hyvin tietoinen. Tästä oli muun muassa se vaikutus, että kehitettiin ydinpommi. Ja samanlaisia esimerkkejä voi tarjota muitakin. Tieteellä ja teknologialla on usein negatiivisia vaikutuksia, että koko fossiilisten polttoaineiden käyttö, koko talouskasvu, joka on perustunut fossiilisiin polttoaineisiin teollisen vallankumouksen jälkeen, on tuottanut tämän globaalin ilmastonmuutoksen. Ja tämä herättää niin kuin kysymyksen arvoista toisella tavalla, että ei näitä vaikutuksia voi analysoida pelkästään lyhyellä aikavälillä, mutta ei voi myöskään niin kuin ottaa annettuna, että onko ne vaikutukset hyviä tai huonoja, vaan se edellyttää nimenomaan arvoja koskevaa keskustelua, ja se on niin kuin keskeinen ihmistieteiden tehtävä. Haluatteko kommentoida tätä tai yleensä eettisiä kysymyksiä, jotka ovat nousseet humanistisen yhteiskunnan tutkimuksessa vaikka tutkijakollegiumin yhteydessä? Mä voin todeta, että mä olen täysin samaa mieltä. Siis juuri näinhän se on, ja niin kuin, että meidän ei pidä ajatella, että ne arvot on jotain niin kuin just annettua, jotka tulee jostakin, niin kuin, tai sitten jotakin pelkkiä subjektiivisia preferenssejä, vaan niistä nimenomaan pitää käydä koko ajan jatkuvaa kriittistä keskustelua. Sen takia minusta on ihan hyvä, että esimerkiksi nyt on sitten Helsingin yliopiston arvot, mutta että toisaalta niin kuin, ne ei voi perustua pelkästään siihen, että nyt on päätetty osana strategiaa, että no nämä on nyt kontingentisti meidän arvot. Vapauden ja totuuden ja sivistyksen kaltaiset arvot on fundamentaalisempia kuin mikään yksittäinen strategia. Tämä tietysti olisi aika hyvä puheenvuoro, mihin voitaisiin lopettaa, että jos nyt onko Kaisa chatissa tai onko yleisessä kysymyksiä? Yksi ehdittäisiin. Mä voisin ehkä ottaa yhden kommentin tästä, yhden alumnin tai alumnan kommentti. Eva-Johanna Holmberg kirjoittaa Brightonista, että hänelle nimenomaan tutkimuksen vapaus ja orgaaninen, yllätyksellinen ja omista kiinnostuksista kumpuava monitieteisyys oli rikastuttavinta. Uskalsin myös suunnata omaa kiinnostusta uuteen suuntaan. Kaikki riippuu myös siitä, ketä tutkijakollegiumissa sattuu olemaan samaan aikaan, ja hän kertoo, miten hänelle syntyi tärkeitä ystävyyksiä, ja he lukevat edelleen toistensa tekstejä. No niin, mehän ollaan niin kuin aikataulussa, joten minun tehtäväni on kiittää teitä kaikkia erittäin mielenkiintoista keskustelusta ja kontribuutiosta ylipäätään tutkijakollegiumiin sen 20 vuoden aikana. Ja jos onko teknisiä tai muita asioita, mitä vielä pitäisi sanoa, jos ei, niin kiitän myöskin yleisöä ja kaikkia osallistujia. Kaisa. Ihan vielä, tämä ilmestyy tallenteena myös tämä lähetys tuonne Kollegiumin YouTube-kanavalle pienen viiveen jälkeen. Siellä voi jakaa sitten myös eteen. Kiitoksia ja jatkakaa tutkijakollegiumin toiminnan seuraamista.